Toinen sitten, mitä mä halusin käydä, niin on tämmöinen kuin Padlet. Ja tämä Padlet on ilmainen myöskin, monipuolinen ja helposti jaettava. Eli vastaava palvelu kuin tuo Answer Garden, mutta toiminnoiltaan laajempi sovellus. Ja tässä on sitten huomattavasti enemmän jo näitä hyödyntämismahdollisuuksiakin. Eli esimerkkejä. Opettaja tai ohjaaja tai vetäjä. Kirjoitin näköjään eilen illalla tuo, että opettaja, kun on opetuksen kanssa niin paljon tekemisissä. Eli tämä, joka perustaa tämän pilven, niin kirjautuu sinne palveluun. Ja se tarkoittaa sitä, että kun tähän kirjautuu tähän palveluun, niin sitten voi tehdä sinne omalle tilille useita tämmöisiä pilviä tai ideointitauluja, miksi näitä nyt halutaan sanoa. Ja tässä palvelussa ei ole tekstin pituutta rajattu. Eli kun meillä oli tuossa äskeisessä palvelussa se 40 merkkiä maksimi, niin tähän te voitte kirjoittaa pitkiä viestejä. Sitten tämä on hyvin visuaalinen kanava, eli tänne saadaan tuon äskeisen vaihtoehdon vertailtuna niin tekstin lisäksi kuvaa, sinne voi valokuvia lisätä esimerkiksi, videokuvaa voi liikkuvaa kuvaa siirtää sinne tauluille. Sitten sinne voi tekstiä, ja tekstiä versus tuohon edelliseen, niin te voitte muokata sitä, vaikka lihaa voida, kursivoida, käyttää erilaisia värejä, eli tämä on huomattavasti visuaalisempi vaihtoehto. Mutta sitten semmoinen poikkeus, että tähän voi lisätä myös tiedostoja, eli te voitte vaikka Wordin tiedoston viedä tuonne pienenä kuvakkeena ja kertoa siitä lyhyen yhteenvedon. Ja sitten kun se toinen menee, joka haluaa kommentoida tähän kyseiseen palveluun, samalla idealla kuin edelliseen, eli vaikka aivoriihityössä, niin hän pystyy katsoa siitä seinältä sen Wordin tiedosto, että mitä aihetta siellä oli. Ja tällä tavalla voidaan yhdessä työskennellä ja jakaa ja jalostaa näitä dokumentteja. Mutta sitten itse tämä seinätaustakin on jo tässä niin kuin visuaalisesti muokattavissa, eli taustakuvia, värejä, otsikoita voidaan muuttaa. Tämä tulee perusajatukseltaan, kun mä nyt kirjoitan sinne kommentin, niin se on enemmän se kommentti, kun tuossa oli äsken sana, niin postit-lapun näköinen, jonka sisältä voi aueta valokuvaa tai Wordin tiedosta tai mitä tahansa, vaikka videoa. Ja mites mä hyödyntäisin tätä palvelua sitten omassa toiminnassa, niin avoimet kysymykset, ideointi, johon voi kommentoida myös visuaalisesti, eli jos halutaan vaikka jotain ajatuksia kerätä tai ideoita, niin monesti se kuva voi kertoa enemmän kuin 1 000 sanaa, videokuva enemmän kuin 10 000 sanaa ajateltuna. Ja tämä on sikäli kiva, että itse olen käyttänyt tämän tyyppisesti, että mä olen kirjoittanut kysymyksiä tuonne seinälle ja sitten osallistujat on vastannut kysymysten alle. Ja niitä kysymyksiä voi kysymyksestä riippuen rikastaa näillä vaikka liikkuvalla kuvalla tai valokuvalla tai muilla liitetiedostoilla. Tai sitten ihan tekstiä visualisoimalla. Ja tämä soveltuu aikajana tyyppiseen työskentelyyn ja asioiden esittämiseen visuaalisesti. Ihan unelma, jos ajateltaisiin semmoinen, että meillä on yhteinen projekti, niin me kerättäisiin ne aikataulutetusti peräkanaa sinne aikajanalle ja aina kunkin ajankohdan alle voitaisiin näitä visuaalisia elementtejä lisätä alekkain siihen ja tuoda niitä lisäominaisuuksia näkyviin. Mutta sitten ihan muistiseinäksi palautteenanto, visuaalinen vieraskirja tapahtumasta, te saatte kuvat sinne tai jotain lyhyitä tallenteita vaikka sinne samalle seinälle. Me ollaan esimerkiksi koulutuspäivästä, kun on pidetty muiden organisaatioiden kanssa tai yritysten kanssa, niin on kasattu siitä päivästä semmoinen visuaalinen seinä, joka on sitten jäänyt heille muistoksi siitä ja tiedon lähteeksi siitä tapahtumasta. Jaan teille nyt sitten tuolta jonkun seinän. Tääpäs meidän alkuun. Eli kun mä oon mennyt tuonne padlet.com-osoitteeseen, niin siellä kysytään kirjautumista. Toinen vaihtoehto on kirjautua siihen suoraan Facebook-tunnuksilla, niin tulee tämän näköiseen ikkunaan. Ja tänne tulee niitä padletteja, eli näitä omia seiniä sitten vastaavasti. Mäpäs kirjaudun vielä ulos, niin näette minkälainen tämä etusivu tähän kirjautumiseen on. Eli tässä on nähtävissä
tämä etusivu ja täältä pääsee luot tunnus tai kirjaudu vaihtoehdosta. Ja niin kuin näette, että tähänkin löytyy mobiiliaplikaatio App Storesta, Google Play-kaupasta, jos teillä on Android-maailman laite. Ja nyt kun mä oon kirjautunut tänne omaan hallintapaneeliin, niin oikeassa yläkulmassa mulla on heti painike luo uusi, niin mäpäs teen nyt uuden Padletin tästä Create-painikkeesta. Ja nyt niin kuin näitte, niin mulle tuli tämmöinen tyhjä seinä, jossa oikeassa reunassa on työkalut tätä hallintaa varten. Täällä voidaan kirjautua pääsivulle, eli sinne kotiin, mistä tämä seinä tehtiin. Plussasta pääsee luomaan uuden tämmöisen vastaavan seinän. Ja sitten omia tietoja pääsee sitä henkilökuvasta katsomaan. Sitten on vientiasetukset, eli voi jakaa tämän olemassa olevan Padletin tai viedä johonkin muuhun palveluun. Sitten on tietoja tästä, ohjeita, ja sitten on tämän seinän asetukset. Ja mä käyn tuolla tämän seinän asetuksissa nyt ensimmäisenä, eli siellä on tuo hammasrattaan kuva. Ja täällä saadaan valita tähän seinälle otsikko. Eli tämä on otsikko, mistä me tämä seinä tehdään. Jos tässä nyt vaikka olisi kyseessä digihankkeen ideointi. Ja kuvaus, mikä on kysymyksessä tässä, tagit, millä tätä voidaan hakea. Ja sitten tunnuskuva tälle Padletille, eli tänne yläkulmaan tulee sitten pieni kuvake, minkä tyyppinen Padletti meillä on kyseessä. Eli tuolta voidaan näitä tunnuskuvia seurata. Ja seuraava on taustakuva, eli taustakuvaa voidaan muokata tästä, halutaanko käyttää paperia, jotain muuta taustaa, mikä nyt on meille sopiva. Sitten on asettelu, saako niitä vapaasti asetella tänne, eli silloin jos nämä vapaasti asetella, niin mä pystyn hiirellä siirrellä niitä jälkeenpäin päin sitten siellä seinällä niitä lappuja. Tai sitten voidaan, että ne kommentit tulee peräkkäin järjestyksessä tai ruudukkomuodossa esimerkiksi siihen seinälle, mitä jaetaan. Sitten on yksityisyysasetuksia, eli onko tämä yksityinen, eli vaan minä pääsen tänne, tai sitten salasanalla suojattu. Eli jos mä jaan teille linkin, niin se linkkiä klikkaamalla kysyy salasanaa, jonka jälkeen, jos tiedätte salasanan, pääsette katsomaan tätä. Eli tätä voi tehdä monella tapaa. On se sitten yksityinen, täysin julkinen, piilotettu tai salasana suojattu. Ja halutaanko täällä moderoida näitä viestejä? Eli tässä on tosi paljon näitä vaihtoehtoja. Ja sitten on ilmoitukset, lähettää sähköpostia kerran päivässä, eli silloin tulee mulle sähköpostilla ilmoitus, että tämä Padlet on nyt päivittynyt ja sinne on joku laittanut kommentteja tai sitten ei ole. Sitten on osoitepainike, ja täällä mä voin antaa tälle Padletille osoitteen nimen, koska tämä nykyinen osoite on padlet.com, sitten on Mika-Vaisala ja sitten on tämmöinen numerosarja. Niin mä voin tuohon numerosarjan tilalle kirjoittaa tässä valinnassa oman osoitteen, eli vaikka OPSO. Ja painan valitse, niin nyt se linkki on sitten tämmöinen helpompi lukuinen. Eli jaan sen teille tuolla chatissa, niin tuon Padlet-seinän osoitteen, jolla te pääsette sinne. Ja sitten täällä asetuksessa oli myös kopiointiasetuksia ja saatavan seinän poistettua. Ja toiminta pelaa sillä tavalla, että nyt kun tätä seinää halutaan käyttää, niin kaksoisnapsauttaa tähän seinään, niin pääsee kirjoittamaan muistilappua tai tämmöistä kommenttia. Hyvä monipuolinen palvelu esimerkiksi. On otsikko ja siihen voi kirjoittaa sitten vielä alle, että minusta tämä on ok. Ja tässä seuraavaksi on sitten painikkeet, eli mä voin lisätä ääniliitteen, videoliitteen, tiedostoliitteen, kuvan tai jonkun muun liitetiedoston. Ja nyt kun mä painan muualla täällä pöydällä tällä hiirellä, niin tuo kommentti tuli tuonne. Ja nyt teistä joku tai minä voin käydä tänne lisäämässä näitä kommentteja, ja aina kaksoisnapsauttamalla saa uuden kommentin sinne lisättyä. Ja
Ja kun menee tämmöisen kommentin päälle, niin jos on itse lisätty kommentti teillä, niin te pääsette sitä muokkaamaan, mutta te ette pääse toisten kommentteja muokkaamaan siitä johtuen, että mä oon tämän seinän perustaja ja hallitsija, niin minä pystyn kommentoimaan ja järjestellä kaikkea, mutta ne osallistujat vaikka tilaisuudessa niin voivat vain vaikuttaa omiin kommentteihinsa. Ja nyt kun mä menen tuohon kommentin päälle ja siirrän, niin tätä voi liikuttaa tässä. Ja samaan tapaan voidaan lisätä seuraava kommentti, eli kaksoisnapsauttamalla. Ja voidaan hakea sinne sitten vaikka kuva. Vain tuosta työpöydältä niin jonkun kuvan. Noin. Kirjoitan siihen otsikon, näin tuo kommentti tuli tuohon seinälle. Ja nyt mä voin tätä liikutella samalla tapaa, tai kuka tahansa teistä pääsisi lisäämään tänne kommentti. Ja kun klikkaa kerran tuossa kommentin päällä, niin se avaa tämän laitetun kommentin, oli se sitten kuva tai video tai mikä tahansa, niin isompana. Ja samalla tavalla toimii, eli lisää nyt vielä malliksi niin liitteen tähän, niin haen täältä lataa painikkeen kautta koneelta niin Wordin tiedoston ja lisään sen tuohon ja kirjoitan vaikka, että ideoinnin pohjaksi. No. Ja nyt kun nämä sitten käyttäjät vastailee tänne, niin mä voisin miten tahansa järjestellä näitä tähän seinälle ja näin tämä meidän visuaalinen aivoriihiseinä tai palauteseinä tai ideointiseinä kehittyy ja Wordin tiedosto aukeaa samalla tavalla kun mä napsautan tuossa päällä, niin se näyttää mulle ikkunassa mitä sisältöä siinä tiedostossa on. Eli tosi monipuolisesti voi käyttää tätä seinää hyväkseen yhteisessä työskentelyssä ja ideoinnissa. Päivitin nyt tuon seinän niin sieltä F5 tai selainikkunan päivityksestä, niin mä voin näitä teidän kommentteja, koska tämä on mun seinä ja mä oon kirjautunut, niin järjestellä täällä kuinka haluankin sitten. Terveiset Porvoosta, kiitos, kiitos ja kaikille muillekin varmaan meni perille. Eli tämä on tämmöinen monipuolisempi, visuaalisempi tapa tehdä tätä yhteisideointia ja aivan mahtava palvelu siihen nähden, että toimii kaikissa päätelaitteissa. Ei tarvitse olla iPadia tai iPhonea tai Windows Phonea. Tämä toimii tietokoneella ja mobiililaitteilla. Kaikilla laitteilla pääsee. Ja mobiililaitteen rikkaus on siinä, että te voitte ottaa sitä videoa tai kuvaa tai äänitallenteen ja heti jakaa sen kommenttina. Että kaikkea ei tarvitse kirjoittaa, että siellä voi puhua asiaa, mitä tulee mieleen, niin esimerkiksi saa helposti julkaistua tänne yhteiselle seinälle. Ja pystytään tätä seinää hyvin helposti hallitsemaan.